Ollaanko me ready? Sitten tässä on ehkä vähän kärjistetty. Hyvin paljon kärjistetty, mutta ehkä tavallaan haetaan tällä sitä, sitä, että miten nämä paketoidaan tähän, koska jos ajatellaan tätä sosiaalista mediaa, niin me helposti saatetaan ajatella, että ei mun työssä ole aikaa siihen, tai ei mulla ole, niin kuin, mitä mä sinne laitan, niin kuin ollaan tässä monta kertaa puhuttu. Niin täällä on ehkä haettu semmoista tiukkaa kärjistystä siihen, että miten tavallaan se sosiaalinen media ja se ylipäätänsä tämä kulkisi tässä niin kuin koko työpäivässä jollain tavalla mukana. Joo. Eli nuorisotyöntekijän päivä ja alkaa sillä, että lähdetään polkemaan fillarilla kohti toimistoa ja muutamassa snäppäykset siitä jo heti, kun fillari selkää hypätään, mutta esimerkiksi niin kuin Spotify, se, että... Tai SoundCloud tai mikä tahansa. Mutta meillä on vaikka siellä nuorisotalolla se yksi hevarikundi, joka on kova musadikkari, aika ujo, puhuu aina vaan musiikista, niin ollaan vaikka sovittu hänen kanssa, että hän tekee soittolistan, joka kuunnellaan siinä fillaroidessa. Ja sitten on yhteistä jutujuurta iltasella, jos poika sattuu nuorisotalolle tulemaan. Eli päivä starttaa tavallaan jo siinä mennessä sinne duuniin. Ja toimistolle, kun tullaan, niin ollaan ne sähköpostit käyty nopeasti läpi, mihin usein kyllä me jumahdetaan ja se meneekin se päivä siinä vastaillessa hyvin, hyvin tärkeisiin sähköposteihin hyvin, hyvin pitkästi. Mutta voisikin olla niin, että kurkataan vaikka ylilauta.org:tä, joka on äärettömän suosittu nuorten miesten, nuorten poikien keskuudessa oleva kuvalauta tai keskustelupalsta, joka hyvin heijastelee sitä, että mitä verkon trendejä on tällä hetkellä meneillään ja missä mennään. Ja ehkä ylilauta, aikaisemmin kun puhuttiin meemeistä, niin ehkä ylilauta on Suomessa myös semmoinen, mistä moni tämmöinen juttu lähtee liikkeelle, koska käyttäjämäärät on valtavia, niin tavallaan se, että siellä niin kuin joku tai useampi meemikin saattaa nousta sieltä tai lähteä leviämään niin kuin muualle puolelle. Siellä on paljon keskustelua hyvin erityyppisistä aiheista ja ei kaikki ole välttämättä ehkä niin paino tai semmoista painokelpoista, mutta siellä seassa on paljon semmoista niin kuin hyvää tavallaan eteenpäin vievää keskustelua, mikä oikeastaan leimaa kaikkia nettiyhteisöjä. Eli siellä on aina ne trollit ja siellä on aina ne, jotka huutaa homoja ja tavallaan ne, mutta sitten siellä seassa menee tavallaan se keskustelu kulkee seassa. Niin ehkä ylilauta on tässä sen takia meille esimerkkinä, koska se on valtava käyttäjämäärä ja sitten se on niinku tämmöinen hyvin aktiivinen yhteisö. Ja antaa aika hyvän ajankuvan, että missä tänään juuri mennään ja mikä on tämän päivän trendi verkossa. Ja siinä ehtii taas ne pari snappia laittaa. Kyllä. No sitten toimistolta lähdetään tuonne Tukkuun valmistautumaan viikonlopun leiriä varten, joo, tekemään hankintoja. Siellä voidaan sitten snappailla ja instailla. Joo, ja ehkä tässä on tavallaan, mitä tässä nyt on, miksi me on tähän otettu se esimerkki, niin monesti me tavallaan jaetaan sitä sisältöä niistä meidän niin kuin meneillään olevista toiminnoista, oli meillä sitten se nuorten ilta tai oli meillä sitten se katupäivystys tai mikä tahansa, mutta paljon tavallaan voisi jakaa sitä myös sitä lavasteiden kulissien, kyllä, takaista sisältöä, eli sitä arkijuttua. Ja tässä tavallaan, jos ajatellaan, että tässä nyt esimerkiksi vaikka se viikonloppuleiri, niin tässähän tulee jo markkinointia samalla, kun kerätään ne tomaatit. Ja tässä hyödyntää vaikka sitä reaaliaikaisuutta, että snappikilpailta ostetaanko punaisia vai keltaisia paprikoita vaikka äänestä kuvakaappauksella. Ihan mitä vaan. Ja se on niinku siitä. Että... Ja sitten jätetään se staattisempi sisältö sinne Instagramin puolelle sieltä Tukusta. Ja sitten Tukusta lähdetään sitten toimistolle hikihatussa ja siellä on sitten se palaveri odottamassa. Viikkokokous, jossa sitten ehkä tällä kertaa on vähän sellaista aihetta, että ei nyt jaksa keskittyä eikä ihan liippaa siihen, niin voidaan kaivaa se salaa pomolta kännykkä esille ja pelata vaikka pari matsia Hearthstonea tai jotain muuta peliä jonkun tutun nuoren kanssa ja käydä siinä vaikka pari chat-keskustelut ja tietysti snappailla taas. Kyllä, taas muistaa se snappi sinne. Ja Hearthstone, jos ei ole tuttu, niin voisi ajatella maallikko Mäkinen selittää korttipeli shakkin muodossa, eli tavallaan se vahvasti tämmöinen. Mutta siinä vieressä kulkee koko ajan se chatti, eli siinä on mahdollisuus myös kommunikoida sitten niiden kanssa, ketkä on online paikalla. Joo. Ja palaverista sitten kiirehditään koululle. Siellä on läksyklubi, jota on lupauduttu vetämään ja pitämään. Ja läksyklubi aiheena vaikka biologia tai maantieto tai joku mikä muu. Tahansa.
päätetäänkin, että otetaan Pokemon Go esille ja lähdetään sinne kylille ja kaduille muutaman nuoren kanssa. Ja samalla kun niitä Pokemoneja metsästetään, niin hämmästelläänkin, että mitä historiallisia rakennuksia vaikka ympärillä on, tai mitä eliöitä ja puita ja mitä tahansa muuta siinä on. Ja taas snäppäillään. Muistetaan taas suorittaa snäppiä. Ja sitten takaisin tullaan hypätään bussiin. Niin, tullaan takaisin nuorisotalolle. Snäppäillään. Siinä snäppäillään totta kai. Ja siinä hoidetaan illan kahvilavuorot WhatsAppissa talon ryhmän kanssa tai jotain muuta semmoinen. Eli niitä juoksevia asioita siinä samalla, kun matkustellaan talolle päin. Ja sitten tullaan sinne talolle. Nuokkari aukeaa ja siinä muutama innokas nuori haluaa pelata NRiä. Ja siinä muutamat parveilee, että hei, mitä me tehtäisiin, ja päätetäänkin, että tehdään livestreami Twitchiin, että siinä muutamat pelailee, osa selostaa, ja osa on sitten vaikka chat-moderaattoreita siinä. Ja ne nuoret, jotka ei talolle ole päässyt, niin pääsee seuraamaan sitä Twitchistä ja katsomaan, että mitä ne kaverit siellä pelailee ja touhuaa, ja taas snappaa. Taas muistetaan snappailla. Tässä on nyt tavallaan ehkä se kärjistys, tai semmoinen karrikoitu esimerkki siitä, mutta toisaalta ei karrikoitu. Eli periaatteessa aluksi, jos ajatellaan, että otetaan tämmöistä työtapaa käyttöön, niin siihen menee aikaa, kun opetellaan se luontevaksi osaksi tähän, että kaivetaan se puhelin, joka on toivottavasti joku muu kuin Windows Phone työkäytössä, niin kaivetaan se sieltä esiin ja lähdetään tavallaan tekemään sitä sisältöä. Mutta siinä kohtaa, kun päästään tavallaan yli, ja siitä tulee semmoinen rutiininomainen, niin sittenhän tässä loppujen lopuksi ei mene, jos ei Twitchiä lasketa, niin kauhean montaa minuuttia sitä työaikaa. Ja hyvin usein käydään sitä keskustelua, että kun ei ole aikaa tähän, mutta silloin ehkä hyvä miettiä, että onko jotain, mitä voisin karsia, onko jotain vähemmän tärkeää asiaa, mitä voisin tehdä. Tämä on kuitenkin tavallaan se tulevaisuus, tähän suuntaan ollaan menossa, niin onko jotain ehkä vanhempaa juttua, mikä ei ehkä enää ole tätä päivää, minkä voisin jättää vähemmän. Ja tässä oli nyt esimerkkinä nuorisotalo, mutta totta kai tämä taipuu moneen muuhun, mutta ehkä tässäkin on esimerkki sen takia tämä nuorisotalo, että kun monesti ajatellaan, että sitä tehdään niille nuorille, ketkä siellä talolla käy, mutta tällä tavallaan pystytään laajentamaan ikään kuin sitä kävijäkuntaa myös, jos ajatellaan, että asutaan semmoisella paikkakunnalla, jossa on pitkät etäisyydet ja huono joukkoliikenne tai jotain muuta, niin tavallaan sitä nuorisotilaa taloa voi niin kuin levittää sinne nuoren omaan kotiin tai missä hän viettääkään sitä aikaa. Mutta tärkeintä on tavallaan ehkä tuoda sitä nuorisotyötä näkyväksi, sitä ideologiaa, jota me tavallaan myydään, ja paketoida sitä tähän sosiaaliseen mediaan. Eli jos ajatellaan ylipäätään sitä, että mikä se on se tuote, jota me myydään, jos Telefinland myy niitä liittymiä ja puhelimia, niin me ei välttämättä myydäkään sitä nuorisotalon aukioloaikaa, vaan me myydään kivaa elämää tai jotain muuta semmoista. Eli mikä se on se tuote, mitä me ikään kuin sitä ateessa myydään. Ja jos olitte samaa mieltä tai eri mieltä, niin kommentoikaa alas kommenttikettään. Tykkää, saa tykkää. Peukuttaa. Tai laittaa unlikeen. Dislikeen. Niin. Mutta sellainen esimerkki. Joo.